Mä oon Kaisa Kattelus, kirjallisuuden suomentaja. Suomentaminen on lukemista, ymmärtämistä ja kirjoittamista. Teksti pitää ajatella ja kirjoittaa suomeksi niin, että se kuitenkin ilmentää kirjailijan tapaa käyttää omaa kieltään. Siinä syntyy uusi teos, jolla kuitenkin on sen alkuteoksen olennaisin olemus. Mä oon käyttänyt enimmäkseen lasten ja nuorten kirjallisuutta, mikä on mun mielestä tosi merkittävää työtä, osittain siksi, että nuoruus oli mulle väkevimpien lukukokemusten aikaa. Hyvän suomenkielisen lasten ja nuorten kirjallisuuden tekeminen tuntuu erityisen merkitykselliseltä nyt, kun lasten lukutaidosta ja lukemisesta kannetaan niin suurta huolta.